Nytkö tulee Raahesta apuja mulle? Toivottavasti. Aivan mahtava homma, kiitoksia. Niin. Täällä löytyis. Täällä on heti Holleen kopiokaasut, Proformi. Niin tuota, tämä oli tuota Tonin kaasut. Tonin kaasut se on. Joo. Ettekö te Raahestahan te olette? Joo, Raahesta. Joo. Tuli. Te olette kanavaa seuraillut ja te olette kahtanut tuota kauhuja räpistelyä. Että käy nyt sääliksi se bensasyönti. Mulla käy ihtiäkin jo saatana sääliksi tämä homma, kun vaikka mitään kokeilla mikään. Kyllä se ihme... tuolla tokeinen. Voidaan tämmekin mennä sitä. No niin, tokeinenkö se sinne? Joo. Hyvä, jes. Ei oo tullut ajeltua tällä kyllä mitään viime aikoina. Se on aika mahtava peli. Ja nyt tuota motonetistä, kun niillä ei noita PPR:n eli ES-kluppia. Kahdensa eri paikassa. Ja hakee tästä Vasaaralta räätä ja sitten Juuso Koukkaa tuosta Ritaharjosta. Laitetaan nyt just ne tulupat, mitä Rock-Aalto ja kaikki sinne suosittelee. Siellä on nimittäin kaksi pykälää liian kylmät tulupat. Ja se selittää hyvinkin sen, että se voittuu aina ajaessa tuota se
vehe, eli vähän aikaa toimii ja sitten alkaa menemään vituuksia. Varmasti osa kulutuksesta selittyy silläkin, mutta en mä nyt tiedä, selittyykö tuommoisen kulutuseroon. Mutta että myös ne tyhjäkäyntiongelmat ja tämmöiset, ne voi selittyä ihan nolla tulukulla. Kato, ne vaihtaa ihan aikaa. Tää hyviä vehkeitä ne on aina, just kun kehuu niitä sää ollaan, ja mulla työkalusarjakin on nyt sen dusterikyyvisäkö siinä on ollut niitä ongelmia. Eihän se starttaa, niin mä arvasin, että tulee aina kesän aikana välillä, niin tää kesällä rupeaa hapettaa. Tulin tänne kahtoon ja kattonut starttipuista. Motomatti asemalta onneksi sain nyt tuon 13 millin lenkin lainaa, niin mäpä putsaan nuo ja koitan lähtiä ja meni. Ei se ala tämä äkkiän päivä vittuu kovin kaksisesti. Mulla on aamupalaakin syömättä, kun piti niin äkkiä lähteä tuon kaasarin hakki. Semmosta. Lauantai on tässä. Alaako puolella? Kello on jotakin vähän yli 12. Jarilla oli jäänyt tuo letsukka tehnyt temput, niin katsotaanpa sanooko tää Urpo mitään. Joo. Minäpä lähden tällä antaa apuvirtaa. Eli Fleetside ei jostakin syystä nyt lähe kääntyä. Mä sanon, että se ei näitten vehkeiden kanssa kyllä voi päivä lähteä menemäkö päin vittua. Se on kyllä varma. Mä ajattelen nyt Juusua tähän. Ei se lähtenyt vittu Motonetin starttipoosterillekään. Kävin tuosta Motomatin kaverin kokeilemassa. Se on joskus kesällä tehnyt tuommoista ja taas tekee. Totta kai se tekee tänään, kun kaikki muutenkin menee päin vittua. Mä oon mun aamupallaa nyt vittu täällä sitten, kun mä mennään tuonne lääkäkään ei yhtään tätä vituutusta helpota. Täällä mä oon romuja vehkeitä. Näyttää, että alkaa varmaan kohta sataamaakin, niin meillä tulee mukava hinaata tämä tuonne monen kymmenen kilometrin päin. Noin monen kymmenen, mutta on tästä varmaan 15 kilsaa kotiin. Tällä pitää lähteä maanantaina mökille. Dusteri ei toimi ja Fleetside ei toimi. Sarkerilla mulla pitää vissiin ruveta ajaa ja sen tietääkö sillä rupeaa ajaa enempää, niin ei se toimi kauan sekä. Ihan oikeesti. Tässä hommassa ei ole mitään vitun järkiä. Ei mitään vitun järkiä. Mä lähden suoraan ostaa Teslan kyllä nyt. Se alkaa vettä ropsuttelee pikkuhiljaa. Kyllä. Sanokaapa, kirjoittakaa tuohon kommenttiin, että mitä mä niin teen tämän homman kanssa. Käykö mä ostaa jonkun Kia, saatana. Anskulla oli jeppi kolarikorijakso, joku perutti sen keulaa. Keulaa oli muuten M. Lidströmillä tuolla, missä mekin on teetetty noita maalaushommia, niin kylläpä tuli hyvää keulan korjaus. Se oli sitten vielä pesty aato sisältä ja päältä siistiksi. Ihan vimpan päälle palaavilla sinne kyllä täyvepiste. Tässä vähän sen verran mainosta sinne. Huippuammattilaisia nopeasti tuli parissa päivässä sieltä pajalta korjauksesta ja kaikki kunnossa. Hyvän näköinen peli. Mutta tämä oma tilanne kyllä alkaa, kyllä mä sanon, että se on kesälomaa kohta ensimmäinen viikko mennyt ja ei mulla toimi vittu mikään näistä. Ei nekö toimi yksikään näistä minun paskakassoista nytten kunnolla. Justiinsa nautiskeli Fleetsidesta, että tämä nyt on kyllä hyvä. Tää on jännä, että sää tulee kesällä näitä starttijuttuja välillä, kun talavella lähti 28 asteen pakkasellakin tuosta vaan käyntiin, niin eihän se voi olla paskat akuukkaa silloin, jos se silloin lähtee käyntiin semmoisessa kylmyysä, mutta ei vittu tätä veri saa, että en tiedä. Kylläkään se alkaa kyllästyttää tämä homma. Kymmenen minuutin välein on kokkeillut, että lähtisikö se kääntyä, niin kun se jäähtyi tarpeeksi, niin nyt se lähti kääntyä. Just kun Juuso olisi ollut perille soitettu, ei tarvi enää tulla, se on lähti mua varten hakemaan Suburbanin tuolta ja
vittu starttikaapelit ja mitä lie on tehnyt, vaan vittu, no ei sitä nyt tänne tarvita. Me sovittiin, että kun pitää käydä IKH:lla, se oli moottoritiellä, että nähdään siellä ja käydään siellä kahalla. Mun pitää käydä sitä tiivistepaperia asti. No tässä on jotakin vitun mysteeristä. Tää joskus kuuma saa halaavaantua ja tätä sattuu silleen. Tätä ei satu niinkö läheskään joka kerta. Tätä on vitun mahtavaa. Tää sattuu silloin tällöin. Et koskaan tiedä milloin se tapahtuu. Enä mitään. Nyt pääsee liikenteeseen. Mä lähden ajia sinne IKH:lle. Pääasi, että ei joutu hinnaamaan, että sää vesiin sattuu. Kuitenkin loppuu viimein. Ostakaa amerikkalainen auto, se niiden kanssa harrastaminen on vitun mukavaa. Mä kereen nytkään mennä apua virtaa antamaan, kun se soitti. Soitti tuo Jarutsa, että se lähtikin käyntiin se auto. Tuolla se, tossa se tulikin. Niin silleen sitten. Hyviä vettä. On hyviä. Saa ilman pitkäisyydellä. Hienoja autoja nämä amerikkalaiset vehkeet. Oi perki. Mä justiin saan videolle ennen kuin tuo alako oireille. Niin on se hyvä auto. Se on makia. No vähän aikaa. Ja on helvetin hyvin. On se kyllä, ois se muuten hyvä, mutta... Toi. Niin. Siis kyllä mä oon sitä muuten tykännyt, ei siinä mitään. Mulla ärsyttää pikkusen joku kassina, on joku lämpöpuolen juttu. Ja kiitos Juuso tosi, että tulit avuksi. Että 5 minuuttia ennen kuin sä oisit ollut perillä lopulta, niin se alkoi toimia. Otetaan tuommoiset ja laitetaan nullaan. Ei jumalisti. Paljon parempi idea. Jari osti mulle jätski. Pakkäynti. Ei se lähde. No se ei yleensä peräkkää sitä oot tehnyt kyllä. Nyt kerta, se on ensimmäinenkin. On se. Mihin vittu makroon aato avannet? Nää on virtaalikoissa ollut kokoa. No, eihän se voi kukkaan lähteä, kun ei se lähdekään. Miten sen on pitkää starttautta? En tiedä, vähän silleen niinku supsuttaa sinne. Pitäis varmaan ajaa sillä enää. Se oli semmonen vähän supsuttava, vähän samanlainen itse asiassa kuin tuossa sulle. Sullahan kans supsuttaa tuolleen väliin. Huonot suuttin. Ja pääasia, että se lähti kääntiin, niin nyt tehdään silleen, että eikö me mennä meidän tallille, niin mä käyn hakkeen kotoa dusterin ja tuun tallille ja nähdään sille. Joo. Eikö niin? Äläpä lähe mihinkään, niin kuin mä pantun käyntiin. Kaakistavasta palaavelusta, niin mä ostin sille tämmösen Mohko San Citro Satsuma Lymeen. Kiitos. Mä opiskelen siihen. Kiitos Jari. Ei uskalla koskaan kukkaan lähtiä mihinkään, eikä mun kaikki aatot käyvä ryskyttää saatana. Ei, hyvä huttu. Tuo on vähän niinku semmonen niinku se tekis jotakin lukkoa, että letkä se sitten voi... No ei se... On se General Motors jo kovaa laite. No, todella kova. Todella. Lähetä. Tuon Kariin hommaa välissä. Sehän on Kariin alkanut entisöimään K-autua. Aina se riistäytyy vähän käsistä. Miten mulla on vielä laskua? Sulla on tankin putsausta sää niin kuin menossa ja tämmöstä vehettähän kokkeiltiin tuolla. Ja ajateltiin, että on kyllä aika onneton peli, mutta se ongelmahan oli sekin, että me, semmonen oikeesti, että meillä ei riittänyt tuossa toisella tallilla, niin tuossa meidän kompura saa niin oikein tehoottele vehkeli. Että pitäisi olla ihan semmonen kunnon
kunnon kompuraa, mistä tulisi vähän ilmaakin läpi. Niin, katsotaanpa näyttääkö se Kari meille tuota ihan kohta. On kyllä sanottu, että tämä pinta, minkä tämä tekee, niin tämä on tämmöinen niin kuin justiin hyvän tuntone, että tämä on vähän tämmöinen, ei ihan semmoinen siliä, että tämä varmasti tarttuu niin kuin tuo epooksi aika mukavasti, jos näin voisi sanoa. Niin kuin kuuleekin, niin tämä on tämmöinen maalausvalaamispinta. Joo, pärräätäpä vähän sillä koneella tähän, niin katsotaan, miltä se niin näyttää käytössä. Että tosiaan ei millään lelukompuroilla tuolla eteen mitään, niin kuin meillä on semmoinen lelukompura tuolla. Sanoisinko, että lähtee aika mukavasti. Kyllä. Voisi olla tuolla aika mukava kutsata sitä auton pohjaakin. Jos olisi semmonen, että saisi sen toimimaan. Niin. Joo. No niin. Mä, Juuso, hoppa nyt hiljaa. Eikä meillä ihan tarpeeksi ole noita ongelmia tässä muutenkin. Miten muuten? Tarviko yrittää tahalleen särkiä nuo vehkeet? No en minä tiedä, jos uudet kumit on menossa paikalle, niin kylläkään ne maahan pitää kättää. Vittu mikä jätkä, satana. Tässä on niin mulla kaikki vehkeet levällä, niin nää kokkelet levitellä vielä omaaskin, saatana. Tuo vettää aika mukavasti sotia, ei tarvi edes jarrua painaa. Ja kyllähän se on ihan homoiden homma, jos sun pitää jarrua painaa. Mutta tuo liipasee kaasua, niin ai et. Mä tiedän, että mä oon silleen snadisti joskus tämän kanssa silleen pikkusen homostelee, kun tässä on se line-lokki, mutta... Se line-lokki vasta onkin. Se vasta pienille moottoreille onko se on semmoisille, jotka ei kestä edes sitä jarrun painallusta. Nyt laita videot mulle, niin mä kokuun ja katsotaan paljon meillä on matskua. Aika paljon. Mutta taas hyvä tämä Dusterin mysteeri, saa ainakin kaasari ja tuluppahamma vielä tälle videolle. Mutta katsotaanpa kassaille vaan. Täällä on oikea. Yksi oikeakin auto täällä tallissa. Niin jo. Onko sä nähnyt ylös, kun mä laitan sulle kuvaa, eli sitä uusista juttuista, mitä sä saat. Mä saanut mennä sen. Mee vaan, käypäpä kahto. Sä äsken sanoit, että mä olen. Niinkö mä puhuttelen vähän sua, kun nää saatana säreet nuo vehkit. Tämä asia ei toistaiseksi ole muuttunut miksikään. Mä vittu jo teet tähän ennen pois, Kuusa. Miten se tuommoinen Kuusa koskee? No, miten se otetaan? Onpa järjettömän niminen paikka. Sä muuten ennen kuin sä rupeat mittään kokoamaan, niin nuo, mitkä sun perseestä nuo ylitohaaret tarttu lattiin, niin putsu. Että on. Tämä on tietenkin, mulla on kokoon semmoinen, mutta siis se koko on niin kuin tuommoisen peltikyllin kokoon. Kyllä, kyllä. Vaikka toko meillä oli tässä tämmöinen paljaskohta ja tuo Reko iskeni Jari, kaimapoika, niin se tarjosi, että se ei ole löytänyt itselle tuolle paikkaan. Niin mehän tehtiin sen kanssa kaupat siitä. Ja varsin kohtuulliseen hintaan. Ja sinne tuli sitten, no mä tuonne vaan nakkasin, kun mä muuta paikka. Tämä tuli kanssa Jarilta. Kiitos Jarille. Joo, mä maksan sulle nämä vielä joskus, mä luppaan, I promise. Se hinta nousee, tää kauemmin maksaa. Niin se on. Se Jari sanoo, että ei ole mikään kiire, niin katohan vaan, niin se kasvaa korkoa 50 euroa viikossa. Katsoko se ja näytä ne videot? Joo. En mä edes kuvaannut, saatana, niitä pätkiä. Mä ajattelin, että vituut ei kuvata mitään. Mä en tiedä, huomasitko nää tullessa, siinä oli muuallakin. Huomasin, oli tarkoitus. Jarrutettu vissiin tiukasti. Niin oli. Jänis mennyt tiiä. Jarrut lukkoon. Jänis mennyt tiiä. Shitstormi se siellä olla pötköttää. Ei, kato. Se on Unlucky Strike. No sekin, se on niin pölien kuulonen nimi Unlucky Strike. Mutta se on itse halunnut se etuliitteesi. Niin. Shitstorm se on. Jos sä nää haet itse ongelmia jo sille, että nää nimeesit tuo auton tuommoseksi.
No se oli vähän semmoinen. Se oli siinä hetkessä tuntui oikealta. Tuntui vissiin väärältä nyt kun miettii. Se on moni homma tuntuu just siinä tietyssä hetkessä oikealta ja sitten se ei taas tunnukaan. Joo. No niin, paljon se Juso kello oli? 2:30 Kolme kohta. Joo, no niin, no ihan kohtuu. Aijos on nyt kuitenkin. Joo, varokaa ne, joilla on se Plasma TV, kun katsottiin näitä Coyote Roadrunner Garagen videoita, kun nehän ei tykkää siitä, että jos se kuva ei niin vaihu ollenkaan, se voi palaa näytölle. Tuotta tuo Duster on tässä tallissa konepelti auki, niin se voi olla jollakin teillä palannut jo telekkarinkiin. No niin, se on nyt vähän jähtymässä. Mä sain Fleetsadin ajettua kotiin ja pelas hienosti. Ja... Jani! No? Laitatko joku improm? Laitan. Niin tuota... Nyt mulla meni ajatus sekaisin. Ei sillä ole väliä. Nää on ihan yhtä vituu sekaavia aina nää selostukset. Pitäis olla Nasseri taas kommentoimassa. Niin tuota... Se jähtyy tuossa nyt tuo Tusteri vähän sen ja... Tämmösiä hommia aletaan tänne. Eli minähän vasta eilen rupesin ensimmäistä kertaa elämässä kahtomaan, että mikä se mopari pikkulohko pitää nuo sytytystulupat olla, kun siellä oli alunperin paikallaan PP6ES. Ja minä vaihon sinne PPR6ES, että ne on ne R-tulupat sitten. Ei siis nämä, nämä on 4ES. No minähän kahtoon Rock Autosta ja Summit Racingiltä, mitä ne suosittelee, niin vittu sehän on PPR4ES. Niin kuin aika kuuma tuluppa itse asiassa. Ja minä katson monesta eri vuosimallista, niin sama suositus löytyy. Katoppa 70 vuoden 340 tai tuota... Katoppa sitten 76 vuoden 360, niin että katoppa teho tai saastekaven moottoria, niin aina oli PP. Lämpöarvoltaan kuitenkin NGK:n tuluppa 4, jos NGK:n laitetta. Ja vittu, siellä on koko ajan ollut nyt kutosen tulupat. Niin nää laitetaan nyt ihan aikana pessään ja katsotaan, muuttu. Mä en tiedä, selittyykö tällä se täysin se kulutus, mutta näillä varmaankin voi selittyä nuo tyhjäkäynnin ontumiset sun muut systeemit. Ja se, että se nuo, menee nuo tulupat pikkuhiljaa ihan mustaa semmoiseen karbonpläkkiin, kuivaksi mustaksi nuo. Niin toki se voi kertoa moottoriviastakin, mutta tässä tapauksessa se todennäköisemmin kertoo nyt täysin väärän lämpöarvon tulupasta. 2 pykälää kylmempi on todella paljon kylmempi tuluppa jo, niin kuin tämmöisessä vehkeessä. Ja itseltä kyllä voi sanoa, että ihan aloittelijan virhe tuossa, niin kuin semmoinen just semmoinen, niin kuin sanoin, että tässä on niin kapiakatseisesti välillä tätä hommaa kahtunut, että ei itsellekään ajatus juokse. Aina kun sulle tulee auto ja siellä on joku osa paikalla, niin tarkista nyt ees, että se sinne kuuluu. Nää ehkä vuosia saat osaa laitettaa vaan mitä sattuu hyllystä löytyy, niin sitten voi olla niitä ongelmia, mitä nää jahtat koko elämässä. Ja oikeasti ongelman vituu yksinkertainen. Tässäkin tapauksessa kaikki voi johtua noista tulupista, se on sen verran paljon voi vaikuttaa. Tästä voi olla, että ei vaikuta mitään, me ihan just nähtäis. Joo, ensin laitetaan tuosta nuo paikalleen. En mene kärkiväliä nyt näistä tulupista hirveästi muuttamaan. Mun pitää tarkistaa, missä ne on. 0,35, sen mennään korkeintaan. Ja nyt kiitos vaan Toni lainasi Kaasarin Kimmo ystävällisesti sen toi tuolta Raahesta tänne. Ja, niin kiitos vaan katsojille, ja, että on tämmöistä apua tarjolla. Niin tuota, todennäköisesti tuo Proformi menee joka tapauksessa kokeiluun, ja IKH:lta otettiin tiivistä materiaalia, kun ei ole nyt tuota kaasuttimeen ja emusarjan välistä tiivistettä, niin... Koita pitää lyhyenä, kun 2 tuntia 20 minuuttia sovii. Niinkö? Ilman intro. Ja pitääkö sitä ottaa itse asiassa viimeisiä pätkiä pois, otetaankin tämän päivän seikkailut ja kokonaan uuden videon alakkuun? En tiedä. Päättäis Oulun Ruusinkin sen videon. Mietitti. Tehdään vaikka sinne. Niin se voi olla parempi. Jätkää siellä yläparvella. Mä rupian nyt tulupat vaihtaa. Katsotaanpa kohta. Ja sitten me käydään syömässä tänne. Tuota niin, ne on nyt te vanhat tulupat osalta kaikki irti. Yksi enää uusi laittamatta kiinni. Niin sen mä vaan sanon, mennäpä tänne vähän sen niin luonnonvalloni. Niin. Se, että miksi tämä aina voippuu tämä käänti tällä vehkeellä, niin 100 kilometriä ajetut tai 110 kilometriä, 120 kilometriä ajetut tulupat, kun olen putsannut nämä. Ja kaikkia näillä tulupilla on ajettu.
semmoinen 500-600 kilometriä, eli ihan nämä mä laitoin sinne ennen kesälomaan reissulle lähtö. Niin sylinterit ykkönen, kakkonen, kolmonen ja seiska. Niin sieltä löytyy tämän näköiset tulupat. Että ei se ole ihme, jos tuo auto, niin se, aina kun nämä tuntuu, että ei vittu nyt se toimii, kun uudet tulupat ja muuta. Ja sitten voipuu ja alkaa tulemaan huonoa tyhjä kääntiä, kierrokset laskee. Ja bensakulutus rupeaa nousemaan. Niin Kalajoelle mennessä se kulutus ei varmasti ollut, kun siellä 16 huitteella, kun mentiin. Mutta jostakin syystä palluu matkalla, niin se olikin yhtäkkiä jo 19. En tiedä, se liittyykö täysin näillä, mutta tänään vaan menee paskaksi tuossa koneessa. Nyt siellä on kaksi pykälää kylmemmät tulupat. Ja todellakin toivon, että tämä nyt ratkaisee ainakin nämä käyntiin liittyvät ongelmat ja varmasti osittain kulutuksenkin liittyvät. Mutta tuo Proform oli hyvä joka tapauksessa testiin. Ensin vaan kokeillaan nyt, että miten se pelaa näillä kuumemmilla tulupilla. Äsken kävi pätkä ajamassa uusilla tulupilla. Ja annoin vähän happia ja kahto, niin nyt oli kyllä ainakin puhtaat tulupat. Toki eihän tuommoisella 3 kilometrin ajolla voi mitään vielä sanoa, mutta en mä huomannut tyhjäkään niin sen kummemmin mitään. Ja totta kai kun puhtaat uudet tulupat, niin paremminhan se nyt pelaa silleen puhtaamaan oloosti, totta helvetisiä, niin samaa kuin väärät tulupatkin sinne. Ja ne on nyt kuumemmat, niiden pitäisi puhistua. Puolet tulupista oli mustasahunnusa, eli se tarvii kuumemmat tulupat joka tapauksessa. Tulupa näytti kyllä tosi silleen niin kuin puhtaalta ajoon jälkeen. Sainhan on liian kuuma. Pitäisikö olla PPR 5 ja ei mitään. Tuo mahdollisesti meidän ongelma-aiheuttaja on nyt otettu sieltä pois. Eli Holleen 800 euron kaasuti. Tuossa on Proformi aikanaan ollut noin 500 euron kopio. Ja Toni oli katsellut Vilimiltä, kun se on tämän käyttänyt auki, niin se oli hämmästellyt tuon laatua, että tämäkin oli näyttänyt paljon paremmalta hänen mielestä. Ja tää on nyt tässä testissä. Mä teen nyt tästä tiivistearkista, piirtelen tiiviste ja sitten me varmaan käydään syömässä ja Proformi paikalle ja vetoja. Ja nyt siellä kotikatsomassakin peukut pystyy, että tää mun helvetin ralli loppuu tää kaasuttimeen. Ihan oikeesti. Kyllä mä oon varmasti teidänkin mielestä jo kärsinyt tarpeeksi. En varmaan niitä, jotka oikein mua vihaa, niin ne toivois vielä kovempia takapakkeja, mutta niiden, jotka ei ihan täysin vihaa, niin teidän on kyllä pakko tunnustaa, että niin, on se Jarski nyt kärsinyt ihan tarpeeksi. Nähdään pitkästä aikaa harvinainen homma. Saakaan näitä saneja vahvemmin. Juuso syö munaa. Lopetetaan naava. Mutta mäkin syön. Mä oon, oho, vaikea tästä puhelimen kautta katsoa, että mikä osuu kätteen. Tää Juuso on oikein, kannattaa munaa syödä aina eka. Häh? Aina alakuun. Niin. Miten ois Juuso semmonen, kun tää on ollut vähän niinkö, silloin kun mä oon myynyt sulle tämä auto. Tämähän on ollut koko ajan semmonen mukava auto. Ja se oli minulla käytössä yhden kokonaisen kesän ja sulla oli jo monta vuotta. Niin hyväkö nuo muut pois? Tässä on ylivoimaisesti paras moottori, mitä missään meidän auto. Minun mielestä, niin jos mietittää, on riittävästi tehoa helvetisti vääntöä allata asti ja ei vie edes paljon bensaa ja vitu yksinkertainen. 4-5-5 vanahan liiton moottori, 750 tuplapumpulla vanahan liiton holleella, mikä toimii. Niin. Ei ole mikään hienon näköinen tekniikka, mutta on hienon tuntuu. Joo, vaan sehän on ihan sitten fiksaus. Jos myyvää nuo muut helvettiin ja ajellaan tällä vuoroviikolla. Aattele mikään rahaa säästä. Tää on aika hapi. Mä voin antaa sulle aina sen sähkömopon lainaa sitten tuota niin. Silloin kun on minun viikko ajia tällä 4-5 vuotta. Silläkin on mukava. Sillä on mukava. Käyvää puuiloosa vähän ostaa moska, kun se oli metallivahvisteinen tiiviste, että saa lyötyä kunnolla läpi. Kun meillä ei oo semmonen pikku vasara liittyy. Pitää käydä vähän ostoksilla. Yllätystä pitää käydä puuiloosa. Ja vittu, ne ei ala meitä edes sponssaamaan. Se on kyllä kovaa. Miksi ne ei halua alaa? Jatkuvasti käyvää tehdään näin tämmösiä. Sen takia, että käydään. Koko perheen viihettä tehdään, niin ei ne edes vastaa meidän kyselyyn. On kysytty kuitenkin. Miksi? Miten Jarilla nyt mennään? En mä tiedä.
Me ei vähän hästää me siksi tämän päivän. Ei ollut semmoinen, kun mä sulle eilen laitan viestiä, että sitten tänään sitä ja tuota ja vähän rennolla ottella. Niin vittu, että ei ollut. Ei yhtään rennolla ottella saatana. Mä nyt muuten, että tulupat vaihdettu todennäköisesti paremman lämpöarvoon ja kohta päästään testaamaan tämän kaasari. Niin... Mulla on ollut ihan rentopäin. Sillä. Tai no, mä kyllä 2 tuntia hieroin aamulla sitä yhden auton pohjaa. Mä sanon, että se on aika hikistä hommaa, että se ei ollut niinkään rentua, mutta että ei siinä ollut mitään semmoista ongelmaa. Näytäpä tästä kaasarista. Se on form. Se ikävä puoli, mikä tässä nyt on tietenkin, mikä aiheuttaa lisää jännitystä. Se ikävä puolihan näkyy nyt mulla tässä kamerassa. Eli tuo kohta. Niin kuin näette, niin se on alennut tuo ylivuoto, mikä tuo nyt on. Tuoltaan se tulee bensa, jos se täyttyy yli tuon. Niin, ylivuotoputkia. Ylivuotoputkesta, niin. Tuolla sanon. Niin tuon kemiallisella metallilla laitettu kiinni tuo. Meidän Jarin kanssa vähän huolettaa se. Eikä niin pysyykö vähän se tuossa, koska jos se ei pysy, niin se löytää varmaankin tiesä tänne. Ja me kaikki tietää, että onko se hyvä vai huono asia, kun se menee tuonne. Ja sitten kun sä painat kaasua, niin sitten kun painat oikein kovasti kaasua. Läpäät kun auki ja sillä lailla pystyasentoon, niin sehän mahtuu tuo menemään sinne, minne sen ei kuulu mennä. Semmonen. Joo, se sä alkoit nyt aukaisee sitä ja miksi? Käy vaan varata läpi, että mitä täällä on. Sain kyllä kaasarinomistajalle soitin tänne. Kertoo kyllä mitä täällä on, että vasta on käytetty A-kyvyttä, että kommentoi myös näitä tiivisteitä, että on sen näköistä, että ei haittaa vaikka vaihtaisi. No ei katso nyt ole mitenkään poikkeuksellisen huonon näköinen. Nämä meidän uudet tuolit, niin näiden kanssa pitää varoa, ettei kaa. Joo, mä sanon, että alusta asti sille, että näiden kanssa ei passa silleen lipsutella. Niin, mutta tiedäthän näitä virheestä vasta oppi. Kyllä mä tiedän. Mä eikä monesti edes ensimmäisellä kerralla. Siis mäkin oon mennyt lentämään monta kertaa. Mä saan katsoa pikkusen kapiolla tämä kapiolla. Niin, on tuo kun olisi niinku isompi niin tämä ja renkaat olisi vähän ulompana. Niin, niin se sehän ei sais olla tämä istuinosa niin leviämpi kuin mitä tuo ala. Se on vähänkin yhteensä. Katsotaanpa miltä täällä näyttää. Kun mä löydän just niin kaavilla, mä saan tuo auki. Kaikkea. Joo. Itse on mahdollisesti menossa elokuviin tänne. Bad boys. Ehkä. Ehkä. Niin. Täällä taitaa olla halunnut sininen täällä. No tiukkaa se ainakin tarttu. Ehkä sinne vaan pantu jotakin. No just kävi se maa. Jotakin semmoista, että se pyssyisi. Toivottavasti ei. Toivottavasti ei ole laitettu. Se olisi kaasari. Mutta sanoisin kyllä, että on kyllä tiukkaan laitettu. Ehkä tämä on jotenkin pultattavaa tässä Pro-formissa. Se on luultavasti Pro-malli. Miten voikin olla näin tiukas? Kyllä sitä uskalla ruveta väittää tulee jälkeen, sitten sinä rupii tukkiin vuotilla. Onko sulla joku tarve saa se nyt siitä? Tarkistustarve. Tarkistustarve. Ja pitäisi se nähdä se tiivisteen kunto tältäkin. Ei kyllä sen nähdä näin. On se vähän... No joo, kato, täällä on holle. Tässä on kato profo. Siinä on se non-stick holle. Niin, tässä on nyt Proformin tämmönen Kiinan tuota, niin tiiviste, mitä voi käyttää monnen kertaa. Ja tää on nimenomaan se non-stick holle, mikä täällä on välissä nyt. Tää on non-stick. Joo, ei ollut tarttu. Aivan. Mutta mä oon kyllä sen näkyyn, että tää pitää vaan. Kato. Tää on non-stick holle. Katoppa toiselta puolelta. Tämä on ihan hyvä. Tämä on pakko vaihtaa. Mutta se pää nyt, että onko tässä samalla. No onkohan meillä tuommoisia tiivistä. On mulla on vielä yksi potietti.
Mutta se, että onko nää just samanlaisia ennen. Tuli ihan se yksi paketti US-partsiltakin takkuu se. Tuli nämä mä tilasin. No tuo nyt on hollentiivistä selvästi tämä, mutta... Pattoisin pääis. Miten pääs pitäis olla? Sillä. Ei se oo kyllä nukka. Sillä. Voisko tää... Äkkiseltä näyttää sitä... Ainakin tältä hollentiivisten puolelta on kaikki reijät auki. Miten näyttää tältä puolelta? Onko mitään tukos? Ei. Ei, mutta tuossa on tuommoinen jännä kanava. Mikä tässä? Eikö tää on paino? Ei, siinä on kanava. Siinä on vaan järääkin. Missä tää on? Tää on ollut tuossa kanavassa tullut tuommoinen järääkin. Niin, no katsoppa sitä metering blokkia, että onko siinä joku, mikä se. Se on silloin niin kuin tämä kanava osuu vissiin tuo. Niin, tää on vaan se... alipane kanava. On. Joo. On, se menee tälle. Tänne, kun mä katson, että joku noussut. Joo. Mä opan poikki tämän. Vaan. Tuli jo 6,5 minuuttia. No. Kohta on kaasari käynyt läpi. Joo. Käypäs mä läpi nyt, mitä tällä on tehty kuitenkin. Niin sitten, että turhaa tässä nyt kuulua tätä, kun minä vaan tätä myy. Minähän on katsellut sen. Semmosta tekemistä. Siitä on molemmin puolin tuosta rungosta otettu nuo auki nuo. Sitten on... Nämähän oli aika törtteensä vissiin molemmin puolin nämä ja ei meinannut millään lähteä irti, kun oli nämä nonstickit tuolla. Mitkä oli stikkaantunut aika hyvin. Nonstick. Nonstickki, niin nuo on sitten putsattu nuo pinnat ja... Sen jälkeen on käyty paine ilmalla nuo kanavat läpi, tarkistettiin nuo, miksi noita sanottiin noita ruuveja, airbleed ruuvit, kaikki oli CD1-set nuo. Ei ihan samaa, että mitä tässä niin alun perin speksit antaa ymmärtää, mutta. Ja sitten nuo metering bloksit on putsailut paine ilmalla ja muutenkin. Toisen perin kaikki on käyty läpi, paitsi että tähän ei ole käytetty rungosta. Niin, tuota runkoa ei ole käytetty, baseplatea ei ole käytetty pois eikä käytetty. Että semmoista. Mm. Mutta Jari aikoo nyt jäädä tuolla laittaa nippuun, kun ei se muuten pääse kotiin. Paitsi pääsee se tuolla sähkömopo. Mm. Mun pitää lähteä. Sun pitää mennä. Niin silloin. Paljon, mutta ei enää mitään solokiirry, niin lähden menemään, niin mä rupin tekemään tämän loppuun. Koska tässä etiäkin lähti ja muihin hommiin, vaan mä enää kyllä luovuta tänne, ennen kuin tämä vittu jotakin saa. Joo. Katsotaan miten käy. Huonosti. Itää saatana, niin ei kannata saatana seisovaa kuvaa perkele, tuonne on ihan tollutaalusa katto. No onkaan tämä se... aika seisovaa kuvaa. Se ei ole mikään muu liiku, saatana kuin sun suu. Oi vittu. Arvaapa mikä unohtu sä. Kävi perinteinen. Ähä, vaikka se toisilla haittaa, tämä saa irti tästä. No se onko sen otat irti, niin isompi työmaa melkein kökkää. Meinnakko, että onko tuo toisillahan se onnistuu, kun sulla ei ole tuota... Niin joo. Onnistuukohan se toisilla? Eipä se kuule onnistu toisilla. Onnistuu se, kun pitää vapaana tuo pumppu nyt tuosta. Ei ole mitään vikkaa tässä kaasarissa. Ei ole löydetty mitään vikkaa, siis tuo on ainut tämä, mikä nyt hermostuttaa, kun mä pistin Tonille viesti, että kuinka varma sä oot, että mulla ei levy männän päältä tuo, niin se sanoo, että se on melko varma. No se on ihan hyvä, että on melko varma. Se on melko varma. Joo. Tästä se vittu vasta kallis kaasukin tulee, kun se tuo muljettaa tuonne moottoriin. Mm. Joo. Tuo pitää säätä. Ei enää mitään, jos Juusulla pitää lähteä leffaan, niin... Mä nyt vaan laitan tän nippuun uusilla tiivisteillä ja rupien kokkeille. Joo. Aika nopeasti on nähty sitten, että joo. Mä aion ajella tällä tänä iltana aika vituusti, jos tää toimii. Niin ennen mökille lähtöä saa selville se, että joo. Korjaako sen. Joo. No niin, heippa Juuri. Heippa.
Kyllähän nyt toki on uskottavaa, kun mies sanoo, että kyllä se ehkä toimii. Niin kuin tuo kaasari pakkas. Kyllä se pitää uskoa, mutta että meikäläisen tuurilla, Toni, kun katot siellä, niin mä en ihan luota tuohon kuitenkaan. Kemiallinen metalli, joo, on itsekin sillä paikannut ja aika koviakin kohteita ja yleensä pitää, mutta sitten pitää olla kaikki paikat ihan vituun puhtaana ja se pitää onnistua tosi hyvin, että se pitää. Todennäköisesti pitää ja sinä varmasti osaat noita hommia tehdä, olet pitkän linjan harrastaja, mutta sitten on kyse minusta taas, tuota, niin, joka on ensinnäkin paranoidi ja sitten tuota, mulla on huono tuuri aina, niin minä ajattelin, niin, että miten minä tämän homman, niin, kun tässähän nyt on tämä ongelma, niin, mäpä näytän vielä. Eli tämä putki on joskus taittunut kuljetuksessa ja se on lohkassut tuosta tuon. Juuso näyttikin tämän taas kuvata aika hyvinkin. Noin. Ja sitten tuossa näkyy tuota kemiallista metallia, miten se on paikattu. Varmasti on Toni tehnyt hyvin, en mä sitä epäile. Mutta lisävarmuus ei ole koskaan haetaksi, niin minä hoksasin, että mä en tiedä kuinka hyvin tämä kestää oikeasti bensaa, mutta tämähän on kutiste sukkaa, niin tuota, kyllä se nyt kuitenkin siinä, kun se edes jotenkin tarttuu tähän kiinni, ja nyt se ui tuonne ihan väliin asti, ja sehän liimautuu tämän putken ympärille vielä kiinni, niin tuo se nyt ainakin lisää varmuutta tähän testiajaksi. Mennään tällä, niin sinua ei tarvitse Toni ostaa mulle uutta 360 moottoria. No ei, minua itsehän mä tätä kaasaria tästä on täysin mun vastuulla oikeasti. Ei jää väärä kuva kellekään. Niin. Kyllä mä nyt uskon, että tää on vähän varmempi. Se on vielä kunnolla lämmitetty siihen, että se on varmana liimat ottanut ympäri. Tähän saa vähän aikaa lämmittää tämmöstä, kun tää on niin isossa metallisäkin. Niin. En tiedä kestääkö se tää kutistesukka, että sitäkin varmasti löytyy ihan bensan kestävää, mutta eihän tässä nyt mitään bensaa pitäisi varsinaisesti tähän osuokkaan ikinä, mutta kun silloin kun täältä tulee bensa, niin kokeillaan näin. Kyllä tää nyt vähän lisää varmuutta, kun on tuommoinen kumikaalus siinä kuitenkin, että jos tää tästä jostakin syystä pettää. Eikä pahan näköinenkään korjaus silleen. Se on nyt valmis, se on kiihdytyspumpu tuossa äijetty. Ensiöläpää tossa äijetty, toisiöläpää tossa äijetty. Tuo on disaploitu, tää on disaploitu, tää ryyppy ihan näin yksinkertaisesti, että kumiletkun pätkä tänne painaa nämä mekanismit pois käytöstä. Nyt mä rupin asentaa sen paikalle ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, kello on vartin yli 9 lauantai-iltana. Nämä aina pelottaa itselle, nämä kun nämä on tämmösiä. Nämä bensan painomittarit vähän semmosia. Tämä ei näytä paljon mittaa, kun on PSI-lukemia ja tää on niinku ruiskun bensan painomittari oikeesti. No ei pitäis tästä painesta ainakaan rikko. Siellä on nyt bensaletku. Bensalinia on paikallaan. On kiristetty kaikki liitokset. Kaasarin päätyt on kiristetty. Tällä kumiputkella on nyt sorvattu pois käytöstä tämä ryyppy kokonaan, se on luotisuorassa pystyssä. Tuo varmistettiin tuolla, nyt tähän hättää ainakin tuolla kutistesukalla, että on jonkunnäköistä varmuutta, että nuo palaset ei päivy tuonne toisioon kautta menemään. Ja tännehän piti tuota rakentaa tänne taakse, niin kuin näkyy, niin tuommoinen T-harko. Tässä ei ole tässä proformissa kahta tuommoista isoa alipainen lähtöä, niin tuo minä joutun tekemään, että on tuolle PCV-valvelle ja PCV-valavelle onneksi löytyi justiinsa nuo kamat, että saan tehtyä tuon T-haaran tuonne, niin PCV-valve ja jarrutehosti on siellä ja tuon kanssa mä joudun värkkään nyt tosi kauan. Tää mun itse tekemä vivuustohässäkkä, niin se nyt ei ihan samalla lailla tähän proformiin istunut, niin mä tämän kanssa värkkäsin kyllä varmaan 3 varttia, että mä saan nämä nyt istua tähän. Mulla on nyt vetojouset tässä ja vaihteisto on säädetty ja kaasari on esissä, jossa ensiöpuoli on yhden kierroksen ruuvit auki ja nämä on 1/4 kierroksen toisio. Kaikki on nyt tarkistettu, nyt mä ruuvaan sinne pensat sisään ja katsotaan räjähtääkö se tulille tai tapahtuisi nyt edes jotakin. Huhhuh. Päätäsärkkiä aivan hulluna, kun vääntänyt vaan menemään niin tuntitolokulla ihan ilman mitään taakkoa. Niin.
toivotaan nyt, katsotaan. Tämä en tiedä, toivonko mä. Nyt jos tuolla kasarilla käyttäytyy samalla tavalla, niin sehän tarkoittaa sitä, että mun kaasutio on ehyt. Mä toivoisin totta kai, että tuo virranjakaja on se lopullinen syyllinen, koska se on halavi homma tän näistä. Mutta sitten taas toisaalta tämä helvetti olisi ohi, jos tuo proformi nyt toimisi. Mä varmasti yrittäisin tuon hiltä sitten ostaa tuo, vaikka tuo nyt on vähän rikkinäinen, mutta jos se hinnansa tulee sen verran vastaan, sitten en tiedä paljon ruuasta. Mutta tuo runkohan on rikki, siitä ei pääse mihinkään, se ei ole ehykkaasti. Mutta oli ihan hyvän näköinen. Jäläki oli paremman näköinen tuossa proformissa, aika mitä on hollessa. Tuo on quickfuelia edeltävä ilmeisestikin tämä proformi, niin quickfueli on jatkanut sitten tuota proformia, eli proformi on ilmeisestikin muuttunut quickfueliksi myöhemmin, ja quickfueli merkikki löytyi tuosta proformin rungosta itse asiassa. Mutta joo, nyt mä ruuvaan sinne bensaan sisään, katsotaan bensan pinnan, että tuleeko pahasti vuotoja, ja katsotaan käyntistä. No niin, nyt on käytetty käynnissä. Kävi jotenkin. Bensanpintoja pitää nostaa eestä ja takkaa, ja mä arvasin tämän vittu näitä. No se on nyt ehti kuivu. Mutta tää hikkoilee bensaa tämä mittari. Mulla meinas iroksataa pallaa tämmösen mittarin takia justis. Jos laitatte tämmösen polttoaineellinen, niin ostakaa sitten okkeen vimpan päälle. Semmonen okkeen, mikä varmasti kestää. Mä en laittaisi kyllä mitään, ainakaan tämmösiin paikkoihin. Mulla onneksi on tuossa korvaava, mä ruuvaan sen nyt varovasti tuosta irti ja mä laitan tuota, niin otan tästä minun omasta bensalinjasta irti tuo. Otin jo tämä irti, niin mä laitan tulupa siihen. Nostan bensan pinnat ja kokkelen säättäessä ja lähden kotiin. Tuli ihan kaasariremontti. Näissä ensinnäkään on tiivisteitä. Täällä puuttu alatiiviste kokonaan, mä nyt laitan uudet tiivisteet tuonne. Tuossa oli tiivisteet, mutta siellä ei nouse bensan pinnan tasot ja tiivisteet oli tämän näköistä. Tämän näköiset tiivisteet oli tuolla. Siinä on kunnon palovaara ollut olemassa. Mä nyt laitan nuo uudet tiivisteet. Joku vika on, ei nouse ensi, jos ei nouse nuo bensanpinta. Ihmettelen, että miksi se ei tuo ensien bensanpinta nouse ollenkaan ruuvaamalla. Niin mä kahtoon varalta, että oliko tää holleista. Mä otin tästä omasta tämän neulaventtiili irti. Sehän on tämmönen paketti. Ja mä ihmettelin, että tuossa ei vittu nouse bensanpinta mihinkään. En siellä toisi jo vastaa ihan hyvin. Että mikä tässä nyt on hätänä. Mä tästä tarkistin, että voiko mä vaan ruuvata sen nyt irti, kun mä en muistanut, että oliko se holleessa jossakin kiittuilla alaosassa, mutta ei se oo. Niin sieltä nousi tämmönen natsa vaan mulle. Se on mun nyt poikki perkele. Voi vitsit. Tästä kyllä tuli aivan täys kaasutiremontti tästä hommasta. Siksi se avassa maa kuin paljon ruuan, niin se on se loppu ja mä tuolla. Vitsit. Tää kahto, jos se tulee pyörittämällä sieltä pihalle, niin mä laitan tuosta mun omasta horluista tuonne olla venttiin. Kyllä tämä ei helpolla tulee. Helpolla ei. Melko jumisa oli tämä tuolla. Melko homma oli kaarata tuolta ylös. Tämä oli tämä runko eteensä tipahtanut, tämä O-tiivisteen alapuolelle, siksi sitä ei meinannut saa sitä ylös ollenkaan. Ja tää on niinkin mennyt poikki. Tää on niinkin mennyt poikki. Sen näkkikin tuosta noista jäljistä. Ihmettelikin, että tää on niin löysän tuntunen ja toinen on nihkiä. Kun sen pitäisi olla nihkien tuntunen, kun tämä vastustaa tää O-rengas sitä pyörimistä. Miten tämmönen edes voi mennä poikki? Sitä mä en ymmärrä. No, mulla on tuossa samanlainen 110 neula tämä. On kyllä pienemmällä tuo nämä, mutta eiköhän se toimi siellä. Pittuus ainakin mätsää. Joo. Ja tätähän ei saanut tietenkään, totta vituussa sitä ei saanut pois sieltä, mutta kun purkamalla tuon kammio irti tuolta. Nuu. Ja piti ottaa tämä kohokin. No se on ainakin ehyttää koho. Jopa jousikin on tuossa. Ajatakko kasata takaisin, saatana ja laittaa tuo omasta.
Eihän siinä mitään muuta, mutta sehän nyt sitten meni tuo vanha tiivistekin rikki tuo. Kun piti irrottaa, niin nyt pitää laittaa uusi tiivistekin. Tuostahan se repeisi, kun mä irrotin tuo. Semmosta. Uusi neulaventtili paikalleen ja esisäättöön, niin vähän aikaa kävi ja sen jälkeen lenti pensat ympäri konehuonetta. Hyvä, ettei onneksi syttynyt tulleen eikä leimahtanut eikä aivastanut mitään. Semmosta. Tästä ei nyt tuu vittuakaan tästä hommasta. Tuo on vaan lähettävä kotiin jollakin, en tiedä millä. Ei se auta, kun tehdään liikkuvaksi tämä auto. Minä piti ruuvata tuon neulan vaan niin helvetin syvälle, että se ei enää oikeastaan edes koske tuohon säätöputiikkaan tuota, niin tosi syvälle. Jää ihan ehkä puoli milliä milliin tuohon säätömutteriin kiinni. Eli paljon syvemmälle kuin normaalisti hollilla tarvii. Se käy nyt siinä lämpimäksi ja mä koitan säätää se ja lähden kotiin. Ja toivottei tapahdu mitään tuossa välillä. Pikkusen niin tekis mieli jo syömään ja vaikka juomaan vähän viskiä. No se nyt käy kuitenkin, ollaan siitä onnellisia. Tai minä oon. Tehän ootte onnellisia muuten. Satana, että on ollut pitkiä kaasutin. No aina pahoja. Ihan suoraan ajosta, jos on kaasutin, niin semmoisen voi ottaa. Mutta no yks tuommoinen hyllysä olleet ja monien kesien kautta, niin aina pitää tehdä paljon remonttia. Se on ihan pakko, se on ihan pakko. Ja että se tolikaan ollut tätä edes kokkia. Se oli vaan käyttänyt auki ja katsonut, mitä se näyttää. Ja sanoikin, että pitää sen sitten saada. Näitä näistä tietää. Kuka on näistä tietää? Kun ei uudekaan ole enää hyvin. Siinä se käyvä ryskää nyt säädettynä. Pitäis uskaltaa ajaa kotiin, mutta ei täällä näe mitään vuotoja. Kaikki on kuivaa. Joskus se on uskallettavaa. Kaasuvaste on parempi ja tyhjäkäänti on voimakkaampi kuin hollella. Bensan pinnatkin on vielä kisa-asennus. Vähän alle puoliväli on. Mikään ei vuoja. Kai mä uskallan lähteä kotiin. Se käy nytte tuolla mopaarin tuota niin boksilla, kun se käy tasaisemmin. Tai ainakin kävi entisellä kaasarilla tasaisemmin tuolla. Mä kokkelen vielä tuota huviksi. Nytte meni seosruuvit paljon järkevämmin kuin holleensa. Mulla oli takapiiri melkein holleensa kiinni. Ne oli neljäsosaa auki ja puoli kerrosta vaan pääpiiri auki. Nytte on 0,6. Vähän reilu takapiiri auki ja 0,8 etupiiri auki. Eli se ainakin kertoo nyt siitä, että ne pitäisi saada lähemmäs yksi kierros auki. Katsotaanpa miten se toimii. Oli yksi, pääsi vihtoja viimein kotiin. Tuntuisi aika mukavasti käyvän kyllä. Nyt ei ole Pertroniksi käytössä, kyllä se ontu Pertroniksilla. Mä kokeilin niin tälläkin kaasarilla, että ei se Pertroniksin juttu ei ole kaasuttimistakin. Tää muuten auto käy kyllä aika hyvin. Saa nähdä, että tää huomenna testata. Nyt en paljon uskaltanut testata, kun halusin vaan päästä oikeesti kotiin. Over and out. Onko se nyt sunnuntai sitten vissi? On. Elikkä. Mersun jousien vaihtohomma. Tai ennen mä vaihdan kuin ton toisen puolen, kun mä vaihtoin vasta sen toisen puolen sille. Mutta kuskin puolen etujousi. Pitää vaihtaa, että katastusmies on tyytyväinen.
Ja on se ehkä ihan hyvää muutenkin vai? No niin. Se on kyllä sanottavaa, että nämä alustahommat ei ole mitään lemppareita tämmöisiä yli 200 000 ajetusa autoissa. Mitkä on talavikäytössä myös. Mutta sehän melkein tietää, että minkälaista se homma on. Mutta ei siinä mitään. Hätän tekee. Niin, toistaiseksi näyttää jopa ihan hyvältä. Täältä on saatu avottua nämä mutterit ja sitten nuokin sain tuolta löysälle molemmin puolin. Niin, niin. Ei siinä mitään. Tämä jarruletkujen telinet tuolta otettu pois välistä. Ja pitääpä nyt ruveta irrottelemaan se siitä, niin pääsee vaihtamaan tuota jousta, mikä on, täällä on tämmöinen tilanne. Että semmoista. Mutta ei siinä mitään. So far so good. No ne. Sieltä tuli. Sieltäpä se tuli pihaan. Ei siinä olisi muuta kuin puristella tuo jousi ja hattu pois ja uutta paikalla. Sehän se on aina hauskin tässä hommassa. Tämähän se on tässä Mersussa varsin hankala, kun tuo jousiko katkiaa tuolta, niin tämä aste tosi lyhyttää. Niin sulla on tosi hankala saada nämä puristimet tähän sillä lailla, että sä saisit kunnolla puristettua tuota jousta. Mutta lähtihän tuo tuosta netisti kuitenkin. No niin. Ei muuta kuin jousi pois. Ja puristimet irti. Tajan kettä kahvit välissä nyt, kun homma on niin sanotusti puolivälissä. Älä huutele sieltä! Tusterilla tuli tänne. Mä kävin tuossa aikaisemmin jo tankilla. Mä oon nyt... Joo, se on sinun murhe se. Nää et ollut eilen iltavuorossa, niin mä en oo tänään virallisesti aamuvuorossa. Tasotellaan. Mä kävin Dusterin tankkaan, me käyttiin kyllä pari vetoa ottaa. Mä tänään vielä pikkusen sään tuota vaihteiston pantaa tiukemmalle. 1/4 kierroksen tiukemmalle. Ja kyllä se näyttää, että se toimii, mutta se välillä tuntuu jostakin syystä minusta vähän epävarmalta. Eli kyllä tässä varmasti laatikkoremontti ennemmin tai myöhemmin tulee, tai tulee se joka tapauksessa. Siellä on Juuso ja äsken laitettiin Juuson kanssa tuo flamethroweri kuitenkin käyttöön ja tarkistettiin vielä sää, että mitä ne oli ne hookkeet. Tämähän antoi ihan mukavat hookkeet kuitenkin. Oliko se... 15 vähän on. Niin. 14-15. Niin jo. Ja se vielä parani, kun mä pikkusen rikaasti sitä eilisestä tuota proformia. Niin, tässä on nyt ihan silleen kyllä, että tämä ainakin silleen tämä on nyt eri lailla käyttäytynyt. Tässä on tosiaan nuo tyhjäkäyntipiirit eestä ja takkaa käytössä ja ne kanavat, ne pensakanavat on auki sieltä, niin itselle seuruu, niin jos ne oli eilen, sanoinko mä sulle, kun me tultiin, niin tämä 0.6. Niin ne on nyt jotakin 0.7 takkaa auki ja eestä jonkun 0.8-9, niin ne on ainakin nyt niin järkevissä lukemissa. Edelleen vähän alhaiset, mutta järkevät, kun ne ei tuossa aiemmassa ollut, on varmaan käynyt. Ja nostettiin vähän tyhjäkäyntiä, että se käy tuolla Pertronixillä. Kyllä se vettää sillä niin paljon paremmin, että kyllä mä tuon Pertronixin pidän siinä kiinni nytte. Mäkö se tuossa jäähtyy, mä juon ensin kahvia, niin sitten mä säästän takapanttaa tai kickdownipanttaa vähän. Täällä on Juuso onkin vissiin kuvannut, niin täällä on tämmönen pikkuauto. Täällä on niin kuin oikea auto nyt, Mersu. Mercedes. Mercedes-Benz, siinä passaa osaakin yhteen. Entä kun näppäs auki ja sillä niin. Se on sanottu, että tuo on tympiä, eikä tuo on niin lyhyt. Näytäpä Juuso naama, onko musta yhteen. Tuo etujousi on niin lyhyt. Joo, onhan se musta. Se on hankala tuo hommakin. Asiat on pallautunut normaaliksi, Juusolla on naama mustana ja alakasinko minä olleen taas oikeassa? Sä olet asentaa tuonne paikalle. En vituussa asen. Missä?
Sä lähit eilen pois täältä silleen justiin, että mä jäin ihan yksin tänne saatana, mä en päässyt edes kotiin saatana, mä olin pakko kasata tuo autolla. Mikä se mun pika? Minä soittelin Tonille, tänään puhuttiin pitkä puhelu. Minä ostin tuo Proformin kaasuttimen tuota, niin vaikka sovittiin sitä hinnasta, kun on niin paljon tehnyt jo töitäkin siihen, niin tuota, se on kuitenkin näyttää, että se on toimiva kaasutti siitä, että onko se parempi vielä kuin tuo, niin ei ole mitään havaintoa, eli tämä tuo olleen. Mutta oli se ainakin sisäosiltaan, mitä katsottiin, niin kyllä se oli, niin kuin Tonikin oli videoltakin kahtunut, niin kyllä me varmaan voidaan olla Tonin kanssa samaa mieltä, että oli tuo parempi laatuisen näköinen sisältäkö, mitä tuo Holle. Vaikka tuo on niin kuin vielä Quickfuelia edeltävä kopio. Eikö ollutkin? Sehän oli ihan jämyn näköinen. Okei. Mäkin ihan kahaa. Juus oli kettänyt kahaa. Ei vittu. Riti houkutella sua tänne, että joku tulisi kassaan. Hei! Mäpä käyn hakkeen ne patterilla vaikka kotoa, kun mullahan on ne siellä. Eikö sun pitäis auttaa mut sen? Ei pitäis. Mitä tuossa apua? Tää on niin lyhyt tää jous, että vaikka nää tästä puristat sen näin, niin se on silti hankala saada tuo. Sisäselle on se. Eikö tuommosella käsillä onnistu puristaa, tuo. Saatana? Niin. Se jää just sillä, että saakko sä ihan tätä paikalle vai et. No purista sä, niin mä laitan sen paikan. Joo. Niin jos mä pidän tästä näin. Niin. Kyllähän nuilla käsillä, jos ei purista, niin nuo on ihan ilmatäätteiset. Kyllä mä puristin ihan tämmönen. Ilmatäätteiset saatan. Tämmöisellä puristin. Ai ja. Ja tuo oli kaveri. Oliko tuota, tuo oli ihan Mersun jousille tarkoitettu? Ei, joku se on tuommoinen, niin sä on noita. Ei, kun niin ostit supparia varten, kun nää ostit sillä. Ei, kun se on kari joskus. Ai jää. Mähän kahaa. Mikä siellä pörissee tuolla yläkerrassa koko ajan? En minä jaksa. Mä saan tuon hankalimman vaiheen tehtyä. Mä lähden huomenna mökille. Mä kyllä mietin, että jättäisikö hussakin tänne ja mä ottaisin tuon sähkömopon mukaan. Mä ajas millään mulla. Mä ehkä tarvisin semmoista ressilievitystä nyt, niin siihen parraten toimis varmaan tuommoinen sähkömopolla vaan. Mieti, kuin mukava ja huoleton sillä on aina lähtenä. Kato, hele. Tuo on tämä auto. Onko tuo Esan auto, kun Esa ääni kuuluu? Ei, se on tämä auto. Onko se sama? Tämä ja se. Tuo on aika hieno auto. Mitä nuo on nuo pellet tuossa keskellä? Just semmoisen. Mulla jää se maa kaavitella. Oliko hyvä video? Kommentoikaa tätä. Tämä on meidän edellinen video. Saa kommentoida. Oliko ihan paska? Pukkasiksi. Mä oon sanonut, että meidän pitäisi sinne Liiga 13 projektia alkaa aloittelemaan. Aika mahtava tilanne, kun näyttäisi siltä, että molemmat mun harrasteautot tarvii moottoria vaihella. Ei tuo väri haittaa mitään. Se on vaan kyllä niin vähän ajettu. Se paranee, kun mä ajelen silleen. Tuo on kyllä ihme ukko selitti. Otonetti. Ja vaikka vähän lisää typeä F-öljyä vaihdetaan varalta tuonne vaihteesta. Jos tulisi vielä vähän paremmin pitoja sinne. Tää varalta. Tää se on mukavaa hommaa tämä. Uuden jousen saaminen tuohonko. Ne on niin lyhyet nää jouset ja sitten taas jos sä yrität täältä kovin yllältä puristaa, niin sä jää väliin tuonne mihin se kuuluu tuo, mutta on se nyt sinne menolla. Pitääpä nyt ottaa raavansa ja sillä lailla. Kuumaa homma. Mutta ei käsiin. Sais tuon niin paikalleen niin. Sittenhän se ei ole pukata tuo paikalle. Semmosta. Joo, sitten kiristellään tämä tähän. Aika hyvin se asettu tuonne kuppiinsa. Eikäs siinäkö tuo kiinni ja ruveta kassaa autoon takas paikalle. Jep, jep. Jarilla näyttää olevan öljyvuoto, soittelinkin tuossa ainakin 100 kertaa, vaan oli se onneksi huomannut se itsekin, että ei mene koneekin. Vissiin öljynpainoantarilta tai jostakin.
No niin, ei mitään, homma jatkuu. Unohtui tuo kuvaaminen välillä, mutta kun innostuin niputtaan tuo auto. Siellähän se olisi uusi jousi paikallaan ja sillä lailla. Ei siinä mitään. Vähän sotkua tuli. Aika mukavasti. Jes, jes. Joo, mä kävin tuossa. Ja tulee kaupunkiajelua, mä sanoin Juusulle tuossa. On sitä pitkästi yli 12 tuntia. Että mä takään motonetistä, niin haetaan tähän vähän lisää sitä typeä liivyä laatikkoa. Niin vaihdetaan vielä puolet. Mitä tulee pihalle, niin on typeä. No mä kävin hakkeen täällä, ne on muovipussissa. Sitten Ansku toi Ele Haaparannasta meille 5 laatikkoa patteryä, niin hajin ne kotoa ja lastasin auton käyvissä kyytiin. Justiinsa alakas näyttää nyt, että sä tullut niitä kilometrejä, että tie vaikka tää kaasari oikeesti korjaakin nuo kulutusongelmat. Ja ainakin neula ei oo tullut vielä näennäisesti juuri yhtään alaspäin. Ja en mä kyllä ajanutkaan vastakaan. En minä tiedä monta kilometriä, 30. Niin, oli jo semmonen hyvä viilis tuonne kotiin ajaessa, kun mulla oli nyt PF tuossa mukana. Niin kotoa narpeisi peruuttaa autoa sitten pois tällä etallilla. Mä kertoin, että mikään vitu öljynäkkää autoa olla. Mä olin kauhia lammikkomoottori öljy. Moottori öljy. Mulla oli tänään tarkoitusta vaihtaa vähän lisää automaattivaihelaatikon öljyä. Minähän sain moottori öljyt sieltä kentälle. Ja oli mennyt tuon mekaanisen öljypaneanturin putki. Värinnesähän ne murtuu, niin se oli mennyt sieltä pois. Ei ihan poikki asti, mutta silleen justiinsa, että se holovasi öljyä sieltä. Voin kertoa, että se ei oo tykkäillut sitä uutta kuulaa sinne, niin se ei oo mikään helppo homma pelastaa vanhasta letkun pätkästä se litistettävä osa siellä. Niin ja saada sitten uudestaan tuonne letkun päälle sille, että nää pillaisi sitä ihan täysistä osaa. Sain mä sen tuossa värkätty. Varmaan 3 varttia tai tunnin värkki. Olis kyllä varmaan parempi laittaa tämä auto tuonne talliin nyt. Meikin vähän tuntuu. Vähitetään enää. Usko itekään, kun vitu hienoa hommaa tämä. Toi on helvetin hieno. Helvetin hienoa hommaa, kyllä. Toivotan, että Juuso on saanut meidän sukulaammiksi. Oi perkele tätä. Pellaa kyllä vituu hieno olosti ja oikein kevyesti tällä kaasuttimella liikkuu. Mulla on pieniä odotuksia tämä suhteen, että tilanne voisi olla muuttunut, eli parempi. On tämä kyllä vastustanut nyt. Ei vittu, että on viimeisen viikon kahden aikana vastustanut. Tämä auto on vastustanut koko ajan, mutta tämä, nyt tämä vasta niin oikein on vastustanut. Ei voi mitään. Mitä? Neuvotellaan täällä jotakin välirahaa? Niin. Mä olin justiinsa menossa tsarraa hampurilaiselle, niin semmoset tarjotaan. Mehän saatiin vieraita tallille. Jopa kauniitakin vieraita. Ja hieno autokin. Tää on kyllä mahtava. Kyllä se Saku on osannut tehdä hommia. Tämähän oli Amerikan kaarsosa. Minä vuonna se oli, kun sä pokkasit sen pysti. Ei tällä varmaan viiti ajeilla, kato näihin. Jari täällä vahvisee. Ei vittu, voi motonetin sä ees käyvä ilmatta vittu öljy tulee jostakin rööristä. Voi ihan sarkkari, ei sillä hirveesti tarvi väliä. Joo. Mennään siihen vielä halaksi.
Vielä jo niin. Se on mun ainut toimiva auto tällä hetkellä. Tuo on vielä viikon voimassa tuo tarjolla. Joo, olkoon vaikka 2 vuotta, niin ei kannata yöunia menettää sen takia. Ei kannata uonella. ei kannata valaavua puhelimeen äärellä. Täällä on vähän raseemmat penkit. Sparko. On hien. Ei käynnisty. Tarttuva boosterista kaikki ongelmat tuo. Ja se vei sinne mukaan. Siinä on aika mukavat höpiinät. Ollaan kuulolla. Moro moro. Vaikkia tämäkin päivä. Tämä ei nyt ollut mikään, mutta semmoinen perus, mutta nyt se muuttui paremmaksi. No aina Juuson kanssa todettu, että aina kun joku menee hyvin, niin voi mennä hampurilaiselle sen kunniaksi, sitten kun haluaa lohuttaa itseä, niin voi mennä hampurilaiselle. Kumpi se nyt Juuso on? Sullahan meni hyvin. Mulla on ihan jee. Mä en osaa oikein sanoa, mulla meni silleen semisti, mutta mä nyt aion syödä isosti. Laitanpa syömpää. Täällähän on Sevihin suppari. Se on päällikön auto, kun Chief lukkee perässä. On kyllä hieno. Joo, katsotaan päästäänkö tallisit tusterilla. Alkaa olla lyhyempi ja lyhyempi siirtymä kysymys. Mä jos mun pitää nyt kehua sitä moen puikkia siihen videolle, mä kirosin senkin. Sä on tällä samalla. Kauan. Niin ei se. Sehän ei, se oli viime videon oli, lopussa. Oli se viime videon lopussa. Niin, ei, jos, ei jos pitää nyt, kun nyt on tilanne se, että tuolla se on. Eikö se käännös? On, sekö se on niin hiljaa. Siihen oli tullut joku pieni öljyvuoto. Pieni vai iso? No ei tii. Kohta katoa. Katot. Moen puikki. Voidaan me ylikistä tuossa. Hello moe! Morjesta! So you have been driving this all the time? Yes, daily driving car. Yes, I'm very sorry about this that now it leaks all because was it yesterday I said to our YouTube video that buy that kind of car like Moed, this kind of Buick, so you don't need to fix it every day. When, yes. When I was frustrated to this duster and now today you sent me a message that there is some oil leakage there, so, but let's see. It's very typical to this. Yes, it's old very typical American old American cars, usually yes. Those leaks all everywhere, but yep. This one, I guess that it didn't leak at all when you poked it. But wasn't it mentioned that? With Mauri, he said. Yeah, probably there was something that it leaks a little bit. Yes. But let's see. Open the hood, so let's see. It's, you know there's oil in it when it leaks. Yes. When it doesn't leak, you have to think about why it doesn't do that. Yeah. It doesn't have oil. Yeah, yeah. Well, what about now? How long is it when we did go and get this to you? Was it
1.5 months ago or 2 months ago. About 2 months. Yes. Have you been liking this car? Oh yeah, man. every day driving this car, and yeah, I really like it. It's very comfy. Yeah, and what I've seen from your social media, every day you are somewhere with Puig. Exactly, it's a flooding now my social media. I'm really enjoying taking pictures with this car. Yeah, yeah. It's so how much I'm happy with it. So. Yeah. Let's hope that it's yes. not... My eyes are tearing for some reason. Look. It's fucked up. You are crying, you are so sad because Puig leaks. Yeah, yes, exactly. A little bit moisture in the... Yeah, and Valvekover, it's not... Valvekover. Okay, let's check it. I don't think that it's nothing very... And... Do you know which side it's on the leak? We can't even see. There is no leak. Okay, moi, there's your bullet. Wow, it's cool. Very cool looking. Yes. Yeah. Nice. Very nice. Joo, eli mennään. Jäämän Samontula, katsotaan vähän, mistä se vähän hikoilee tuota motor oilia, niin eipä siinä. Let's drive a bit and to the right. It's very near. Yep. So we can get under the car. It's yep. like this hole. Yeah, I understand. Nah. Okay. Wow, this is so comfortable. It's the best comfy seats you can ever nice get. Seats and so yes. cool. Classic. Everything so cool. Okei, ajella. Tää neuvo on maille väärin. Montula tultiin käymään. Katsotaan, mitä löydetään. Ei mitään rikosempaa. Öljyroppu on aika märkä, mutta valluuko se jostakin muualta tuohon? Katsotaan, tutkitaan. Ei oo suodatinkaan irti. Joo, mä palaan tsekkailen vähän, että mistä se voisi tulla. Seems that Moe already enjoyed Puig so much that Puig also turned out to be traditional American car. Yes, yes. Made in the USA. Used in the Finland. You can see here now. Yeah. And it's I cleaned this earlier and we run it on some higher RPM. So. Okay. But it seems like this is the corner that it's leaking more than from here, but maybe we try to tighten this oil pan a bit yeah on this. but it's moisture everywhere. If Moe has been driving this car for 2 months every day, so if it's needing like half a liter now engine oil, it's not that yes. bad situation. Yes. So I can keep driving, just have to check the oil. Yeah. Like you have to do in every American car. Yes. I will do. Have you checked you on know, the odometer how much you have been driven this? About 300 miles. 300 miles? Four or 400 maybe. Well, that's not very much. I guess that you have... Yes, these are not very tight. Actually, maybe more, because I have reason. Maybe I would say 600 miles, maybe. Yeah. These are not very tight, so I will tighten a bit. Juuso will tighten a bolt now. And then it's this one that there are two sides. Of course. They have nuts here and bolts here. And of course, this one is different size than, of course. than the last one. Of course. It wouldn't be fun other way. That is the only thing we can do. Yes. But maybe might be rear main seal also. Don't know about Puig. Yeah, but seems that this whole oil pan is moisture all over. Yes, it looks like it might. Just be. A little bit. This is just a start. This is a good start to good oil leak. This is just the beginning. I don't have
I haven't had any American cars that don't have something like this. Yes, yes. It is almost impossible to get them. Yes. Okay. That's the reason why I said to you that Moe has that kind of American, but seems to be that he didn't have. I was wrong. It's a normal American. Yes, it's normal, but it's very, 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 very nice car still. Yes, very comfortable. Yes, but Moe, you don't need to worry about it. Like, you know that when you get older too, you will also leak somewhere. So. Yeah, you can't escape it. You have to understand, it's old car. How small is it? It's very much smaller. Than yes. Anyway. Yes. I love it. I love too. It's very, very nice. This my car is piece of shit, but like Moe said, it sounds good. Now we are going back. Juuso is driving. He will enjoy. Now he... Yes. Nyt pääsee Juuso ajamaan mahtavalla autolla. Tuo on mahtava auto. Tuli niin hienosa kunnossa. Tuo peli. Aivan unelma. Jännä nähdä mitä Juuso kommentoi tuosta. Okay, so we are driving. I'm driving. I have to say, this is very cool looking. And there is Jari coming to the side. Yes, I have to say it's very, very nice cruising, very comfortable, and very good English also. Yes, excellent. I'm not native, so it's fine. So let's drive back to our different garage, so we can. I have to get my girlfriend's Mercedes. So. Okay. Seems to be a very nice car and everything working, AC working. Moe said it's blowing really cold. It's like in a fridge. Yes. Yes, very nice, very nice. It's driving really well, I have to say. Fun car to drive. And you have the hood ornament there also, which says Collector's Edition. Tirro Piinin kanssa vielä ilta ajellut Dusterin ja kahteen. Pyöritty kylillä, että saa vähän ajettaa kulutuksia, että saa jonkunnäköisen maistin ja se ennen kuin lähtee tässä nyt viikoksi mökille ja Dusteriin jää tänne. Auttuko tää kaasari homma? Ainakin hipituovi se toimii tällä muuten. Täyskaasulla en homma mitään eroa siihen aikaisempaan holleihin, mutta ehkä osa kaasulla on vähän riskimpiä, herjempi tää moottori, mutta vielä on liian aikaista sanoa. Taitaa vähän kilsua, että saisi tuommoisen 780 kilsaa estaavua. Ei tämä nyt ole kyllä ollut ihan mitään mummoajoa, mutta turhaan mä semmoisella mittain kulutuksia mittailen, kun ei mulla semmoista ajoa tule olemaan koskaan muutenkaan. Se kiinnostaa oikeastaan se minun normaali kaupunkiajon kulutus vaan. Nallikarisaululla täällä on kyllä muuttunut jutut melko paljon. Tässä ollaan nyt nallikariin päätysä, niin tätä tietä pitkin tultiin ennen Ruisinkiin, mutta ei tulla enää tuota, täällä on monennäköistä. Meillä näyttäisi olevan etuajoa oikeasti se. Mutta sieltä tulee rikkaiden jakuvarit ensimmäisenä vastaan tietenkin. Rikkaiden jakuvarit täällä Boulevardilla vasta tämän näköistä tänään. Melko massiiviset muutokset on ollut kyllä. Mitä ne tähän tekee? On niin ouvon näköistä se, että näkö ne jonkun huvipuiston tehdä tuonkin. Hienon näköisiä rakennelmia. Toivotaan nyt tietenkin, että menestyy sitten tämä paikka. On tähän vissiin rahaa syvetty ihan kohtuun. Tää tulee tää tie nykyään tästä rannalta tänne, missä oli ennen tämä parkkipaikka ja tämä
tämä tuota niin... resepsuuni tänne. Tää käyvän väliin se tarkistaa dusterista, ettei vuettaa se. Minä en ollut niin vanahalla tuota niin sillä vuoti tuo öljynpainemittarin tuota. Öljynpainemittarin liitos alkoi vuottaa silloin päivällä moottoriöljyjä pihalle. Joutui tekemään sillä vanahalla nyytillä, mikä siinä putkessa oli. Se oli aika vaikea irrottaa ja saa siihen katkaistua putkeen lisäksi. Saa minä sen toin. Käypäpä tuossa perinteisellä Oulun Ruusin parkkipaikalla kattoo, ettei se holo vaan alle. On vielä ainakin öljypaineet ollut, mutta tämä auton kanssa ei oota muuten kuin sitä vaan, että tulee ongelmia. Pitää tsekata. Muuten okei mukava ollut. Okei mukavasti. Mä en muista kävinkö mä edes sitä läpi, mutta mä äsken puotin sitä öljykki pois vielä vaihelaatikosta ja kertaalle. Enpä tainnut muistaa käydä läpi, muistinko kuvatakaan koko hommaa. Vaihtoon type F vielä sinne, meni toinen vajaa 4 litraa sitä nyt. Ja nyt siellä alkaa olla pääasiassa nuo öljyt niin melko isolla rosentilla tuota type F. Käydäänpä tässä liikassa, että onko minulla moottorihuone kuiva siltä kohdalta. Se on märkänä joka puolelta, mutta olisi edes siitä kohdasta kuiva. Oliko tuttu pihapiiri tässä? Muutama 10 kilsaa ajeltiin tässä Robinin kanssa, niin tuota käytiin nyt tankkaamassa tämä auto. Ja niin kuin sanottu, niin tähän tankilliseen tuli Juuson kanssa muutamia täyskaasuvetoja, muutama siis oikeasti 203, eli 75 kilometriä ajoin. Ja muutamat täyskaasutestit siinä oli tuon vaihelaatikon takia. Ja sitten tuota niin, eikä siinä sen kummempaa. Sitten nyt te pyörittiin ihan oikeasti kaupungissa tuossa. Kaupungissa pöristiin ja tietenkin ne on vaihelaatikon täytöt sun muuta, että auto rupottanut pitkiä tyhjäkäynnille ja näin päin pois. Niin meillähän oli tällä Proformin kaasuttimella meni 20 litraa nyt tankki bensaa, mikä tarkoittaa, että 26 litraa sataselle nyt kaupunkikulutus. Siinä ollaan tultu heti 10-15 litraa alaspäin. Eli aivan vitunmoinen ero. Siinä on jotakin vikkaa. Tai sitten se on niitä ilmasuutin säätöhommia, pitäisi mennä sen puholleen kanssa. Siihen pitää perehtyä toisessa moottorissa, mutta minä ei ostaa jo muutenkin päivällä. Toni suostu myymään tuon kaasuttimen myymään ja Tonille isot kiitokset sinne Raaheen vaan tästä. On Tonin kanssa joskus kuulemma aiemmassa elämässäkin tehty kauppaa. Minä olen joskus mennyt Tonille kaasuttimen 20 vuotta sitten. Ja yhden moottorinkin. Ollaan Tonin kanssa vissiin tuttuja silleen, vaikkei kumpikkaa varmaan isommin muista kuin niistä ajoista. Mutta kyllä siinä vaan näin kävi, että tuota, niin kyllä tämä mysteeri pääasiassa nyt selvisi. Että vaikka ei tämä auto ajossa tunnu, niin kuin sanottu, täyskaasuvetto on aivan samanlainen kuin se toinen olleen. Mutta tässä pinta- ja osakaasukuormituksella on riskimmä oloinen jostakin syystä, että kyllä se jostakin vittu on luovannut sitä bensaa sen. Hollikka sinne, kun tämä ei sitä nyt selvästi käteen. Tämä on, voin sanoa, että todella iso voitto tuolta, niin nyt kerta kaikkiaan. Pientä hienosäätöä ja sitten niin rauhallisella ajotyylillä se olisi varmaan ollut reilu 20 litraa tuo ajo. Että tässä oli ihme, tuolla kaupungissakin siellä oli yllyttäjiä, niin piti vähän lähteä ripeämmin risteyksillä, sanotaanko näin. Aika helvetin jeesoma. Ja vaihelaatikko nyt tuntuu toimivan paremmin kuin aikaisemmin ikinä. Niin kyllä tää on nyt hyvä jättää tää auto tähän majaan kotiin pihaan tämä ja sitten siirrä tallille huomenna näin mökiin. Nyt kun ei viikkoa ajatella, niin se viikon ainakin pitäisi pysyä kunnossa, jos ei huomenna tallille siirrytässä. Jes, hieno. Kesä se on hienommilla. Aika magia viilis. Tosiaan nyt on päästy ainakin yli 10 litraa kulutuksessa alaspäin kaupungissa, ihan reippaassa kaupunkia, jossa kuitenkin vielä
kaiken lisäksi. Eli voi sanoa, että Proformin kopiokaasutin on parempi kuin tämän päivän Holleon keskisarjan keskihintainen, eli noin 800 euron kaasutin. En mä tiedä, kuinka paljon sitä voi yleistää, mutta jälki oli parempaa kuin sen purkki sun muuta, ja se näyttää toimivan tässä. Toki mä luulen, että siinä mun kaasuttimessa on joko konfiguraatio tosi pahasti pielessä, ilmasuuttimet tai muuta. Mä huomasin heti tuosta Proformista, että siinä oli aika paljon isommat ilmasuuttimet, esimerkiksi vakiona, mitä siinä hollessa. Mutta ei ne silti ollut kuin CT1-köset ilmasuuttimet, kun siinä hollessa on 6-8. No ne kolme pykälää isommat, sekilläkin on iso ero nimenomaan näin itselle piirissä. Ja vaihteisto tuntuu jytkyttävää nyt, kun siellä on type F:ää alkaa suuri osa olleen, niin se jytkyttää entistä terävämmin. Vielä on pikkusen epäselvää, että onko se nyt ihan täyskaasulla se kakoinen täysillä mukana, mutta kyllä se tuntuisi olevan. Enkä nyt halunnut testata enää sitä hommaa enempää, se ainakin se vaihtelee muuten ihan hyvin. Tuo jää nyt viikoksi tauolle, nyt tuo sunnuntai-ilta. Tämä lähtee mökille. Tämä oli tosiaan Keulan korjauksessa M. Lidströmin korjaamolla. Sinne iso kiitos, erittäin hienosti korjattu. Tuohon peruuttivat okketaan nyt jo kakkanen tämä auto. Tässä oli kaikkia kärpäsiä ja muuta, mutta tässä oli melko iso reikäkö. Parkkitalossa joku rässätti täysillä tuohon Keulaan. On kyllä heti niin kuin osaava korjata, niin vimpan päälle korjattu. Ja olipa Anskulle mukava hakija auto, kun sillä oli tosi paskainen auto päältä ja sisältä, niin siellähän oli tehty sisäpesut ja ulkopesut. On jeppikin helvetin siisti. Kiitos vaan Mialle ja Markolle ja ketään kaikkia siinä on ollutkaan silloin korjaamassa. Sähkövikoja oli joku vielä muukin kaveri siinä. Siitä mä sanon, että voi lähteä mielenkiintoinen seikkailu, kun tuohon lyhyen huomenna on parit polkupyörät ja pari motorossipyörää päällekö. Tässä oli nyt niitä starttivaikeuksia entistä sitkiämpiä, mutta toisaalta kesälomalla ollaan ja jäähtyminen auttaa, niin ehkä me ensi kerralla vaan otetaan puoli tuntia rauhassa. Eikä sammuteta paikkaa, missä ei ole aikaa ottaa. Tänne on ollut kyllä aika satunnaisia, tää on niin vähällä ajoilla nyt ollut, niin se voi johtua siitäkin. Se on silti hieno auto. Siinä ei ole mitään heikkoa sen puolelle. Se on minun käyttöauto, kun ei ole parempaakaan nyt oikein rahkeita. Ei ole parempaa rahkeita. Eikä innostustakaan laittaa käyttöautoon hirveitä rahoja kiinni. Se on 6-kakonen tetrottisseli. Todennäköisesti tää tulee piinaamaan mua kaikki seuraavat päivät. Mä oon melko varma. Tänään otetaan tästä hetkestä vehke tuo mies hetki. Onka ne P-bodit ihan makka? Elä SR. Sitten kattokapa miten tää sammutetaan. Laitetaan ensin flektit pois. Sitten laitetaan sytke pois. Bensapumppu pois. Laitetaan virtaavan pois ja vedä vesiin. Tää on liikaa.